Kakkosessa. Derpystä muutaman tutun kautta, kun niiden jutusta ja kuvista välittyi semmoinen uskomaton into ja yhteisöllisyys, mikä kiehtoo mua tosi paljon. Et mikä on tuo laji ja antakaa mun aloittaa se oitis. Se oli jotain täysin kummallista. Derpyssä mua innostaa just se outous, se että rullaluistimet jalassa painitaan ja osa kiertää rataa ympäri ja loput hurraa. Niin se kaikki. 5 seconds! Kilpu kolme. Kappale sisältä. Oto! Se on valtavan kiehtova ja kamala ja kummallinen tunne, kun keholla ottaa vastaan täysiä päin luistelevan ihmisen. Siinä välillä sattuu ja ei, mutta ei se enää pelata niin kuin joskus alussa. Sorry, my lord.